Terve Eeka, terve. No tervepä terve. Pitkäänkö sä oot vetänyt tätä tuskaa? Niin kuin muutama vuosi tainnut mennä. Joo. Tää taitaa olla meikäläisen 8. vuosi, mutta tehtyjä vetoja on sit 2 vähemmän. Mitä sä tarkoitat sillä? Se oli pari välikohta. Ai niin, tietenkin tää ruttopyöri on. Joo. Mutta mitä festivaalijohtajat tekee? Mitä sä oot tuunannut? Se on, voi sanoa, että siinä on tapahtunut ainakin omalta osaltani iso muutos siis siitä, että et silloin 8 vuotta kun aloitin, niin se oli enemmän semmoinen muutosjohtaja, mitä kaivattiin. Koska on aina toimittanut niin kuin parasta laatua ja artisteja hyvin paavottu ja oltu silleen niin kuin toiminut festivaali aina. Mutta nähtiin, että tuolle yleisöpalvelulle oli selkeästi kehittämisen paikka. Sitten mulla oli niinku siinä roolini taas tuoda, että yhdessä alkoholikumppaneiden, infrakumppaneiden ja muiden palveluiden kanssa ollaan festivaaleja kehitetty aika reippaasti tässä 8 vuoden aikana. Ja yleisö on siitä toivonut, että yleisö on sitä saanut ja mä koko ajan kuunnella, että mitä kävijä palautui vähän meidän niinku musta raamatta, mitä me luetaan aina ja meillä on kävijäkysely tosi laaja ja kysytään sieltä asioita, mitkä suuntaan festivaaleja asioita vielä. Ehkä niinku isossa kuvassa se on tätä. Pienessä kuvassa se on sitä, että toivottavasti vähemmän ja vähemmän vuosi vuodelta tarttuu nippeliä asioita, mutta siitä on jotain, mistä haluaa pitää kiinni ja tehdä joka koko vuosi tietyt asiat. Kuinka suurta osuutta festivaalin taloudesta näyttelee juoma, esimerkiksi juomapalvelu? Lipun jälkeen heti kakkonen. Silleen, että tuo on niinku aivan selkeästi niinku kärkikahinoissa, varsinkin tuollaisen niinku metallikansan puolesta. Se on meille aivan äärettömän iso asia. Jos ajatellaan sitä, että myydään lippuja summalla X, niin ei ihan hirveästi sen euromäärän alle jäädä. Se on semmoinen juttu, että se on kannattelua tekee koko festivaalin. Sitten varmaan tulee ruokapalvelut kolmantena vuotta. Joo, ruokapalveluilta kaikki kumppanikurahat ja tämmöiset. Niin kuin, että merchandise on tuskassa myös aina niin iso osa. Että käytännössä aika paljon, kun heavy metallin kuunnellaan, sitä halutaan myös kertoa muille. Ja paitaa kovaa valuuttaa. Katuuskattavaa, hyvää ja hyvän näköistä. Okei. Ja siirrytäänpä sitten lavan toiselle puolelle. Artistit ovat aika vaativia, on kaikenlaista raideria tulee. Onko kuinka artistien juoma- ja ruokaraiderit muuttuneet vuosilta? Just vähän taas tätä asiaa tiedustelemme keittiön vastaavat. Joku tehdä siis varmaan toiseksi vuotta sama ihminen, että siellä on hyvä näkymä siitä, että mitä trendejä on ja näin. Ja kenties tässä nopeasti alussa muutamat isoimmat muutokset on se, että nyt on niin kestävä kehitys ja vastuullisuus näkyy siellä. Ja mitä esimerkiksi oluihin tulee, niin ulkomaiset bändit ei enää halukaan sitä semmoista niin perus kansainvälistä mulkkiä, vaan ne haluaa paikallisia toimia. Se on taas tosi hieno. Tavallaan painotetaan sitä, ettei haluta tölkkiä, halutaan lasipulloja ja paikallisia. Se voi olla jopa ihan spesifejä toiveita oluen mausta ja sitä, että on huomaa. Sellainen niin pieni myönteisyys on ihan selkeä myös raidereisiin. Onko metallibändit ollut kansaa vai viinikansaa vai mitä kansaa enemmän? Nyt mitä yleisöhän on ihan selkeästi pissikansaa. Silleen, että kun käy katsoa, että montako lasia on viiniä myöty eilen, niin kyllä se viinikin maistuu. Ja kyllä se tehdään kaikki, ruokaisia, kaikki nesteisiä niin kuin heavy kanssa on, mutta kyllä se niin pissi on niin kantava voima selkeästi sekä niin kuin lavalla että toimissa. Se kulkee ihan hyvin käsi kädessä tässä rock and roll businessessä. No näin tässä nyt Eekan kanssa ja tuska jatkuu ja meno paranee. Näin.